Moro, tää on mun response-video tolle Petri Himmeen kesälomavideolle ja kesä on ollut aika normaali, paitsi sitten kun viikko pari sitten tänne iski tommonen trompi, niin täällä se oli vähän riehunut ja katkonut puita. Mutta ei tää vielä mitään, kun näin pienet jäljet vasta, mutta mennään vähän aikaa tonne eteenpäin. Juu, tosiaankin pelitesteri täällä ja tervetuloa seuraamaan tätä mun videota. Kesä on mennyt oikein hyvin. Tullut paljon uitua ja käytyä vähän ympäri Suomea ja täytin tosiaankin tänä kesänä 15. Olen vasta pieni nappula, mutta ei se mitään. Kyllä on ollut hieman aika tuhoisaa jälkeä tehnyt. Mä tosiaan kännykällä kuvaan, että tää laatu ei mitään kovin maailman parasta, mutta koittakaa ymmärtää. Joo, tosiaankin on uinut ja kun täytin 15, niin totta kai mopokortti on hallussa ja rippileirit sun muut. Ja kesä on ollut vähän tapahtumarikkaampi mitä yleensä. Se huomaa tosta, että on täällä pari puuta kaatunut. No eipä tässä oikeastaan mitään, että kiitos tästä kun olette kattonut tätä peräti 2 minuuttia jo. Mutta ei mitään. Pelitestari kiittää ja hyvää kesää kaikille. Kiitos.